Heippa. Mä saan yhteistyöpyynnön myöskin Sea Inside-verkkokaupasta. Jätän linkin tuohon alle. Ja myöskin näihin kaikkiin tuotteisiin, kaikkiin kahteen, mitkä mä sain valita. Eli mä ensin valitsin tällaisen paidan. Tässä on ihania nämä kuviot. Toivottavasti näköjä. Tässä on helmaa niin kuin vaikka kuinka paljon. Ja kerrankin oli niin kuin paita, joka mahtuu myös mulle, koska mä oon vähän isompi tyttö. Ja mä otin tästä videon pätkää myöskin, että miltä tää näyttää päällä, niin mä laitan sen tähän. Hintaa tällä paidalla oli $26 ja tässä oli kiva tällainen yksityiskohta tässä kaulassa, tällainen jutska. Ja sitten toinen, minkä mä sain, niin oli ihana. Mä oon etsinyt kauan niin kuin tummaa maksimekkoa kesäksi ja nyt mä sen löysin. Tässä on niin kuin tällainen V-aukko, V-aukkoinen kaulaaukko ja tässä on ihan pieniä tällaisia niin kuin, vähän niin kuin lehden kuvia. Ja tää on ihan niin kuin hillittömän pitkä. Mä näytän tästäkin pätkän, että miltä tää näyttää päällä. Hintaa tällä oli about $20, että ei paha. Ja tää materiaali on tässä niin kuin tosi tukeva, että mä olin aivan yllättynyt. Ja tää laskeutuu myöskin ihanasti, että tää on kyllä tosi niin kuin... Näissä on joskus laatu vähän niin ja näin, mutta tässä on tosi hyvä laatu. Ja sitten täällä on sivusaumassa myöskin taskut, niin sekin oli kiva yksityiskohta. Ja mä jätän molempiin näihin tuotteisiin linkit tuohon alle. Ja täältä mä tilasin myöskin se 4 siveltimen setti, mitkä mä näytin jo aiemmin tuossa ostosvideolla. Niin niistä mä oon tykännyt kans tosi paljon, että kannattaa ne siveltimet myöskin käydä sieltä tsekkaamassa. Ja nää tuli myöskin aika nopsaa, että yleensä tääkin on mun tietääkseni kiinalainen verkkokauppa, niin sieltä joskus vähän kestää se tuleminen, mutta nää tuli kyllä aika niin kun ehkä paris viikos, että... Aika nopsaa tuli kuitenkin. Ja kiitos taas kun katsotte ja nähdään seuraavassa videossa ja heippa!